Jahas, valoa pimeyteen. Jep. Oliko sulla jotain asiaakin? Sä varmaan jo kuulit, että Ismo otti vähän osumaa. Joo. Tosi ikävää. Kiitti muuten, kun kerroit totuuden siitä Laitelasta. No mä taisin vähän lietellä sitä tarinaa, oli vähän huono päivä. Naisten hakkajat, ne ei ansaitse mitään pääsilittelyä. Sunko mielestä Ismo saa ansionsa mukaan? No eihän sitä saisi kellekään pahaa toivoa, mutta sitä saa mitä tilaa. Eipä hän ole suokaa mätkimässä ihan hetkeen. Jos tietäis kuka se yliajaja oli, niin vois lähettää kiitoskortin. Väliäkö sillä? Pääasia, että Laitelalle meni viesti perille.